Eli mulla tuli YouTubesta tämmöinen kommentti, että olisiko aikaa tehdä videota, mä oletan, että aikaa epähyödyllistä positiivista uskomuksista. Aika usein terapiapuheessa painotetaan epähyödyllisiä negatiivisia uskomuksia. Äh, Judith Aspekin kirjassa niistä tarvittiin mainita vain kerran, eikä sitten sen enempää käsitelty. Yleisesti ihmisillä on helppo kertoa, että sulla on liian huono itseluottamus kuin että sanois, sulla on liian hyvä itseluottamus. Tietenkään itseluottamus ei voi olla liian hyvä, mutta niin se kääntyy toisen päässä, eli toinen on vaakade. Itse luottamus voi olla liian hyvä, mutta mennään siihen kohta. Mä nyt en ehdi tai mulla nyt ei ole aikaa mennä mihinkään tutkimuskirjallisuuteen ja muihin artikkeleihin, että on teidän omalla vastuulla, mitä kuulet, kuuntelette mun hölisevän tästä aiheesta. mun käsitys on siis tästä, että kun puhutaan mall-adaptiivisista tai epähyödyllisistä uskomuksista, niin viitataan semmoisiin tilanteisiin, että Ihminen vaikka uskoo, että hän on niin raskas, raskasta seuraa muille ihmisille, jonka takia on ymmärrettävää, että hän on yksin ja sen takia hänen ei kannata puhua ihmisille. Mutta tässä niin kuin kysytään, että mitä sitten, jos on niin kuin liian positiivinen se uskomus mutta on sillä lyhyt video, koska sit jos se on liian positiivinen, niin silloin se on epähyödyllinen ja sitten me ollaan taas samassa kuviossa. Eli jos sulla on liian hyvä itseluottamus, niin sit sulla on niin hyvä itseluottamus, että siitä on haittaa, eli se on epähyödyllinen negatiivinen uskomus. Ja tässä oli tämä video, moro. On tässä enemmänkin kyllä totta kai purkamista. Mm. Tässä me mennään sitten enemmän filosofian puolella. Mulle tulee olla ikuinen mysteeri, että miten psykologiassa ajatellaan, että se on joku oma saareke, missä ei voi olla minkäännäköisiä muita maailmoja. Tiedän kyllä, että ei näin ajatella, mutta siis kun psykologiassa määritellään jotain tiettyjä persoonallisuuspiirteitä, ulottuvuuksia ja muita, ja sitten niihin asetellaan jonkunnäköistä arvottamista, että narsismi on huono asia vaikkapa, niin silloin me siirrytään semmoiselle alueelle, missä me ei oikeasti hahmoteta, mitä me tehdään tieteenä tietyllä tavalla kauhean tarkasti, jos ei siitä osaa tutkailla syvemmin. Mutta periaatteessa psykologia sanoo, osa psykologiaa on se, että se sanoo, mitä yhteiskunta haluaa, että psykologia sanoo. Tästä psykologia ei voi itse koskaan päästää irti, ää, tai voi päästää irti elämällä illuusiossa, mutta meillä, Meillä menee päällekkäin hirveän paljon erilaisia rakenteita. Jos ihminen on hyödyllinen kapitalismille, ihminen on sairas psykologisesti. Ihminen diagnosoidaan jotenkin vammaseksi esimerkiksi. Ja tässä mielessä siis kyllä siis voidaan nähdä muitakin ulottuvuuksia silleen vaikka toimintakyvyn kautta tai muuta, mutta se menee mun mielestä vähän hankalaksi, jos yritetään jotenkin muodostaa, että mikä on semmoinen objektiivinen tapa, miten psykologia voi määritellä ihmisen äh, ominaisuuksia ja siis edelleenkin jo tiedän, että psykologiassa on sisältätä keskustelua, mutta sitten ei joskus näe myös jotain psykologiaa, jotka on todella kujalla semmoisesta mu muusta maailmasta, mikä on psykologian ulkopuolella ja sitten ehkä tulee vähän semmoisia hämmennyksiä siitä, että ai niin joo poliittisuus vaikuttaa psykologiaan, ai niin yhteiskunta on olemassa psykologian ulkopuolella, ai niin olemassa kulttuureitakin, mitäs nämä mutta mut sitä voi siis lähestyä aika monelta kannalta, mutta mut, mut se vaan, mikä mulle ehkä tässä tulee mieleen semmoisena huomioon, on vaan, että kannattaa välillä varovainen, varovainen. siitä, että miten lähestyy psykologiaa sen kautta, että psykologia antaa sellaisen kartan jostain yli-ihmisen muodosta, joka, johon olisi hyvä pyrkiä tietyllä tavalla. Koska sitten semmoinen kognitiivisen terapian että terapeuttien sun mukana voi johtaa siihen, että sä aina kognitiivisesti uudelleen muotoilet kaikki sitä sen kautta, että sä oot mahdollisimman vähän haitaksi muille ihmisille ja sä oot mahdollisimman sovinnollinen. Sitten toki samaan aikaan otat huomioon ne omat tarpeet ja muut, ettei ne sun omat tarpeet jää huomioimatta, että sä saat burnouttia, jonka seurauksena sulle ei tule se, että sä olisit taas vähemmän hyödyllinen yhteiskunnalle. <coughs> Mutta sitten filosofisella tasolla, sitten jos tätä lähestyy laajemmin, mitä mun mielestä oikeasti näissä tilanteissa on pakko tehdä, koska muuten mun, se on mun mielestä jotain semmoista tosi pientä nysvää, mistä se touhuu, niin on vaikea ajatella, että ihminen voi löytää jonkun semmoisen täydellisen tasapainotilan. Että se on aina vähän semmoista, että jos esimerkiksi jos sulla on, mitä parempi itseluottamus sulla on, niin sen enemmän saat kuusi pää muita ihmisiä kohtaan. Tämä on nyt on tietenkin moniulotteinen asia, tämä itseluottamus, mutta meillä ei ole mitään ikään kuin statsia, mitä voi lisätä ihmisessä ilman, että se aiheuttaa ongelmia. Et jos sä lisää älykkyyttä, se aiheuttaa ongelmia. Jos sä lisäät viisautta, se aiheuttaa ongelmia. Jos sä lisäät parempaa ulkonäköä, se aiheuttaa ongelmia. Meillä ei ole minkäännäköistä ulottuvuutta, jonka paremmuus lainausmerkeissä ei tuottaisi ongelmia. Meillä on tietenkin haluttuja ominaisuuksia tai jotain muita vastaavia. Ja sitten sit totta kai tämä itseluottamus, niin jos me nyt puhutaan itsetunnosta, niin jos ajatellaan sitten silleen, että on vaikea olla liian hyvää itsetuntoa, niin sekin on hankalaa, kun me... tämä on myös vähän hankala aihe sen takia, että siis jos puhutaan vaikka jostain, että jollakin on hyvä tai huono itsetunto, niin me kielellisesti ilmaistaan se hyvin typistetussa lauseessa, mutta sitä ei voi purkaa kieleen koskaan. Et sä et voi tyhjentää ihmistä semmoiseen yhteen lauseeseen. Et jos mä sanon, että toi on rohkea, toi ei ole rohkea, toi on myös rohkea, mutta sitten nämä kaksi ihmistä, jotka on rohkeita, ne on todennäköisesti eri tavalla rohkeita. Et sen rohkeuden kaikki ulottuvuudet niin vaatisi ehkä sata kirjaa, mitä lukisi siitä ihmisestä. Et ihmiset ei ole niin uniikkeja lumihiutaleita, kun katsotaan isompaa väestötasoa, mutta sitten kuitenkin tämmöiset elämäntarinat ja kaikki muut todella monimutkaiset kuvioita ja kaavat tuottaa todella monimutkaisia järjestelmiä, näin sit purkaminen vaan, että joku on rohkea tai ei ole, niin ei ehkä toimi erityisesti. Mutta sitten jos me ei nyt mennä liian neuroottisesti tähän, että miten varmistaa, että on joku absoluuttinen tieto asioista ja aista liian kovia standardeja tällä vastaukselle, niin sitten se kysymys vähän just menee aina sit siihen, että minkä, miten sitä tasapainoilee, että sitä tasapainotilaa ei saavuta, mutta miten sen kanssa työskentelee tai on, että et, et vaikka ei koskaan ole, oo saavuta psykologian yli-ihmismalli-kategoriaa, niin sitten kuitenkin menee sinne jonnekin suuntaan. Koska sitten se mun mielestä, mikä on helpompaa, niin on nähdä ne ääripäät. Että jos jollakin ihmisellä on äärimmäisen huono itsetunto, niin <coughs> siinä on vaikea nähdä mitään negatiivisia puolia, että sitä kehittää. Tai että no niin massiivisen negatiivisia puolia monella suunnalla, kun se on, ihmisellä on tosi huono itsetunto. Et siinä siinä sitten tullaan siihen pisteeseen, mutta jos se itse tuntuu kehitetty jostain johonkin kohtaan, niin sitten se alkaa olla vähemmän väliä sit siitä, että kuinka paljon se menee johonkin siihen tiettyyn suuntaan. Mm. Ja sitten just joku tämmöinen niinku, tietyt piirteet, vaikka sitten, että jos me katsotaan, niinku, että mä yritän vieläkin miettiä, että saanko mä käännettyä mitenkään epähyödyllistä positiivista uskomusta mihinkään negatiiviseen se epähyödyllinen negatiivinen uskomus edelleen pitää sisällä kaikki. Mutta sitten ehkä mun taustatus tästä tai se isompi kuva, mitä mä luon, just se, että kun se kysymys on näitä epähyödyllinen kenellä. Epähyödyllinen positiivinen uskomus on yhteiskunnan ja myös psykologian näkökulmasta, jos katsoo historiaa, mutta siinä nyt vähän ehkä sitten menee vähän eri suuntiin nämä diagnostiset kriteerit tai muut näkemykset sit siitä, että onko anarkistit... Äh, tota, äh, antisosiaalisen persoonallisuushäiriöiden sen mukaista toimintaa, että, että siinä mielessä heillä voi olla epähyödyllinen positiivinen uskomus tasa-arvosta ja demokratiasta ja siitä, että ne ei noudata auktoriteetin käskyä, jos ne ei ole perusteltuja, niin se voidaan nähdä positiivisena epähyödyllisenä uskomuksena siinä mielessä, että meidän mielessä näin ei pidä uskoa ja näin ei pidä nähdä maailmaa tai toteuttaa sitä, niin sit periaatteessa voi ehkä olla tämmöinen. Tämä on niin kuin aina, mitä mä keksin sillä jotenkin ristiriitana, mitä voi olla. Et, et sit se tulee just siitä, että ken... Ja sitten tietenkin myös sekin, että jos ihmisellä on positiivinen uskomus vaikka siitä, että se hyvä itseluottamus, kun se voi just olla, että, se on, että on, huono itsetunto, jonka takia hyvä itseluottamus, eli perusteet on itseluottamus, niin Siitähän voidaan pitää kiinni ja sitä voidaan pitää itselle todella hyödyllisenä. Se voikin olla, mutta se on, hyö, se on haitallinen muille ihmisille. Tai sitten on vaikka ihmisiä, jotka kokee maniaa, niin se mania voidaan ko kokea siellä omassa päässä hyödylliseksi. Niin kuin se tietysti mielessä varmaan jollakin tasolla voi ollakin siis, että jos on menemättä nyt tarkemmin sisälle siihen, mitä se on, ää, niin kuin kaikkiin näihin kuvauksiin siitä, mutta, ja mitä mekanismeja siellä on, jota mä en tietenkään osaa selittääkään tarkemmin, mutta siitä vaikka syntyvä semmoinen massiivisen ää, iso itseluottamus, joka ei välttämättä perustu mihinkään, niin tietenkin voi johtaa sitten siihen, että ihminen pääsee työhaastattelusta läpi tai pääsee tekemään jotain asioita. Meillä ihmisillä on vähän huono tapa sekoittaa asioita keskenään, että me ajatellaan, että itse luottamassa sama asia kuin ihminen tietää asiansa, niin ei välttämättä mitään tekemistä toistensa kanssa. Ja tämmöistä voi hyödyntää sitten ihmisten kanssa, että tota, ei sitä minkäännäköistä epäröintiä siinä, mitä sanoo, niin silloin ihmiset olettaa, että koska tuo ihminen ei tunteellisella tasolla muodosta mitään semmoisia tiettyjä maneereita tai puheessa ei näy mitään semmoista, niin tämä ihminen esittää tämän asian itse varmasti. Ja sit se voi mennä sitten eri suuntiin. Mutta on, on, tämä voi tuntua tosi yksinkertaiselta ja itsestään selvältä asialta, että onko se joku hyödyllistä vai epähyödyllistä, mutta se menee äärimmäisen monimutkaiseksi eikä mitenkään jos mun mielestä tarpeettomasti. Että sitten tulee niin, niin monta näkökulmakysymystä aiheeseen. Mutta mut toki just taas kerran, että tietenkin ne ääripäät on paljon helpompi hahmottaa. Jos ihminen murhaa ihmisiä ja tota, niin sit voi olla silleen, että okei, jos joku kylmäveristi vaan murhaa ihmisiä läpällä ja kännissä, niin tämä nyt varmaan on epähyödyllistä. <lain> mutta sitten kaikki semmoinen harmaalla alueella olevat, niin on vähän vaikeampi määritellä. Että sitten meillä yhdistyy kuitenkin psykologiakin tieteenä. Tämä on, on sitten semmoinen asia, miksi niin tähän keskusteluun pitää yhdistää sitä filosofiaa ja miksi tota, psykologit ei kukaan voi paeta sitä, ellei ne halua olla sitä epäakateemisia asian suhteen. Mutta kun se, se etiikka ja moraali ja muu on vaikka vaikea erottaa silleen psykologiastakaan, tai varsinkin ehkä psykologiasta. Että se, se määrittely siitä, että milloin joku on epähyödyllistä milloin joku on hyödyllistä. Kun se on sitten tietenkin eri asia, että jos me tehdään jotain semmoista että me kuvaillaan, nämäkin on toki vähän mielenkiintoisia, jos, tota, jos katsoo psykologian historiaa sillä tavalla, että muodostetaan jotain tiettyä oiretta, joka on ihan vaan sama asia kuin moraalinen, moraalinen tuomitseminen jostain. Että me voidaan tota, patologisoida vaikka jotain masturboimista, niin kuin kertamasturbaatiokin on jonkunnäköinen psykologinen sairaus. Niin voi vaan tehdä, ei siinä ole mitään ongelmaa. Se on helppo tehdä täysin objektiivisesti, tieteellisesti ja kuvailevasti, ei siinä mitään estettä ole. Mutta sitten se kysymys vähän siinä on, että miksi ylipäätänsä on muodostettu tämmöinen diagnostinen prosessi tai tämmöinen diagnostiikka tähän ja mikä tämän funktio on tietyllä tavalla. Ja sitten kun niillä yleensä on joku funktio. Tai sitten jos on näköinen äh, tota, äh, jonkunnäköinen vaikka tämmöinen tutkim tutkimus siitä, että onko joku syyn takeellinen, niin sit siellä on ehkä historiassa ollut vähän mielenkiintoisia to todistuksia, että milloin joku on syyn ja niin milloin ei. Ja ne voi olla aika mielenkiintoisia ne psyki- oikeuspsykiatrien perustelut sit siellä heijastain sitä omaa aikaansa. Äh, jonka tarkoituksen ei tietenkään sanoa, että psykologi tai oikeuspsykiatri tai ihan huuhata, vaan siis pointti on enemmänkin just niin kuin hahmottaa ja ymmärtää se, että kun me siirrytään tähän hyödyllisyyden alueelle, niin me siirrytään tosi nopeasti aika epämukavalle alueelle. Mutta jos, me vaan kuvaillaan, että minkälaisia prosesseja joissakin asioissa on, joissa siis mun edelleen tämä iso huomio on siis se, että tässäkin on hyvä ymmärtää, että siellä pyörii en hyvin piilotettuna monet asiat. Mutta mut se, että jos me nyt otetaan se kriittinen linssi pois vähäksi aikaa, niin tietenkin sitten jotkut tämmöiset epähyödylliset negatiiviset uskomukset, että ihminen voi itse tajua niitä ja sitten niitä voidaan käsitellä. Ja sitten se voi todennäköisesti ihan vaan parantaa ihmisen elämää hirveän paljon. Et jos me käsitellään sitä aikaisemmin mainittua... Tilannetta, jos ihminen ajattelee, että se on hirveän raskas ihminen hänen pitäisi sen takia jutella kenellekään ihmiselle, niin eihän me nyt nähdä, että tämä on sellainen tilanne, mitä me toivotaan ihmisen uskomukseksi itsessään. Niin sitten, että sitä voi käsitellä jollakin tapaa. Ja et siihen saa jotain apua. Mm. Mikä tässä tekee hankalaa, niin se voi pitää paikkaansa, että se ihminen on hyvin raskas muille ihmisille. Tämä on <coughs> ja tilanteita, mutta sitten tässä, tässä, se kysymys mun mielestä on sit se, että, että mitä me voidaan tehdä sit mahdollisesti hänen raskaudelle. Ja, ja, ja sitten sille, että kun, jos jollakin on tämä uskomus, niin se, että se niin on myös itseään toteuttava ennuste jollakin tavalla. Ja sitten siinä on ne ongelmat. Niin sitten se voi olla, että se ei alun perin pitänyt paikkaansa, mutta sitten se alkoi pitää paikkaansa, kun ihminen on vielä vahvemmin elänyt sitä uskomusta. Ja Mä en nyt puhu siis tästä nyt psykologisesta linjasta, Mä en tiedä, tarviiko mun pitää näin paljon näitä metapuheita, että kun mä en ole psykologia tälleen, mutta mä pidän yleensä varmuuden vuoksi. mutta tervetuloa vaan sinne chattiin. Mä, mä tuun sanoa, että ikuisesti, koska mä odotan päivää, että sille tulee joku, tota, joka on psykiatrian puolella tai joku psykologi, joka tekee jotain tiettyjä tutkimuksia, asioita tai muuta. Mutta mun mielestä tämä kuuluu semmoisen julkisen keskustelun areenaan sen kautta, että meillähän on ihmisiä, jotka miettii, että miten heidän pitäisi elää elämäänsä. Ja sitä ei voi heille määritellä kouluttautuneet ihmiset, että elää elämässä näin. Ja ne on sitten semmoisia myös kysymyksiä, mitä, meillä on mitä mietitään ihmissuhde mielessä muussa. Että minkälaiseen toimintaan meidän kannattaisi puuttua. Et se on sitä, mä sanoisin se nyt filosofiseksi keskustelua, se on sitä filosofista keskustelua. Mutta se, mikä voi olla hyödyllistä, niin voi olla tota, psykologiassa tiettyjen teorioiden lainaaminen, tiettyjen käsitteiden lainaaminen, että et niiden käyttö sititessään. Mutta sitten se on tietenkin eri asia, että minkälaisia tieteellisiä todistuksia tekee, minkälaisia väitteitä tekee. Et jos sanoo, että psykologiasta asia nähdään näin, niin se on hirveän erilainen väite kuin sit se, että mä ymmärrän, käsittääkseni psykologiassa asia nähdään näin. Ja mun mielestä sitä voi soveltaa näin. Tai sitten varsinkin, jos mietitään jotain diagnosoimista tai jotain muuta. Mutta mä nyt en sanoisi, että se mun näkemys on se käsittääkseni että se ei ole mun mielestä hirveän monimutkainen prosessi ymmärtää terminologisesti sitä, että ihmisellä voi olla epähyödyllisiä uskomuksia. Mutta sitten kaikki tarkempi tutkimusaiheeseen liittyen, ja jos siellä on tosi semmoisia vakuuttavia aivokuvia jostain otettu, ja sitten on käyty jotain tosi vakuuttavaa tilastollista tutkintaa aiheesta, niin sit se on tietenkin sit oma alueensa ja muu, missä sitä voidaan käsitellä läpi tässä. Mutta mä lopetan tämän videon siihen, että mä en nyt ihan niitä keksi, että mikä voi olla siinä mielessä epähyödyllinen positiivinen uskomus vieläkään tässä vaiheessa, kun mä oon yrittänyt prosessoida sitä sillä, että mä oon puhunut aiheesta. Mä sanoisin vaan, että sit se liittyy tähän näkökulmaan tässä että siellä voi olla ristiriitaa, että ihminen itse näkee, että siinä ei, sen asia jollakin tavalla läheiset näkee sen jollakin tavalla, muut ihmissuhteessa vuorovaikutuksessa olevat ihmiset näkee jollakin tavalla, yhteisö näkee sen jollakin tavalla, yhteiskunta näkee sen jollakin tavalla, juridinen järjestelmä näkee sen jollakin tavalla, psykiatrinen järjestelmä näkee sen jollakin tavalla, niin nää, näissä kaikissa tulee sitten niitä erilaisia ristiriitoja. Ja sitten se on tietenkin aina mielenkiintoista ja oikeasti vaikea keskustelu. Mä en tiedä, joskus sitä ei tunneta pitävän kauhean vaikeana keskusteluna. Mutta aina kun ihmistä hoidetaan, niin se kysymys on sillä että milloin se hoitava osapuoli määrittelee, että mikä asia pitää hoitaa ja milloin se ihminen voi määritellä, mikä asia pitää hoitaa. Äärimmäisen vaikea keskustelu. Sitten siellä tietenkin voi tulla niitä itsestäänselvyyksiä enemmän, mutta ei nekään välttämättä ole itsestäänselvyyksiä. Mutta kaikessa tässä niin tietenkään me ei voida nysväillä noja tuolle satoja vuosia, että me ei pitää tehdä päätöksiä sitten terveydenhuollossa ja muissa palveluissa, että mitä tehdään asioille. Että et sä et voi mennä jokaiselle vastaanotolle sillä, että käyttäisi joku kahden vuoden filosofisessa keskustelua. Mutta sitten toisaalta mä näen tämän asian näin, mutta toisaalta sitten mietitään yhteiskunnan kontrollia, mutta toisaalta mietit tätä asiaa. Ja sitten sit, sit filo täällä on, mulla on kolme filosofikirjaa täällä, niinku että nämä sanoo näin, että mitä, mitä mieltä sä oot. Toisaalta se, eikö voida nyt vaan hoitaa tämä sun, tota, <coughs> sulla on rahapeliongelmia, niin tota, haluat kaikki rahat menee. Joo, joo, mutta mitä on raha? <coughs> että joo, jos totta kai, et, Mä yritän taas se painotella sen kautta, että se ei liian tota, pakkomielteiseksi ja että nyt pitää löytää pakosti se standardivastaus, mutta myös sitten samaan aikaan, että tämä ei ole niinku ihan semmoista vain ysväystä ja semmoista niinku turhaa sössättämistä, että sitten siinä niinku on oikeasti se tosi laaja kuvia puoli, mikä on tosi tärkeä keskustelu ja sitten siinä on tosi vaarallisia reittejä, mitä on historiallisesti menty, mikä liittyy näihin asioihin, niin Ehkä multa tietenkin tästä kysymyksestä tuli hyvin paljon enemmän mieleen niin tämmöiset varoitusmerkit ja muut, mitä liittyy psykologian tieteenä tosi vahvasti niin kuin myös nykypäivänäkin itsessään. Ähm. Joo, okei, okay. semmoinen video.